SCO:n uutisia. SCO on kokoontunut jälleen Lahteen pelaamaan vuosittaista beachvolley-turnausta. Kuka huutelee? Kenelle koira haukkuu? Jury on kokoontunut myös käsittelemään Anton Halmeen tuomiota. Ja jälleen viime yönä puolen yön jälkeen valkoinen savu kohosi piipusta ja tuomio on annettu. Tuomio on 5 vuotta pelikieltoa, mutta sisältää myöskin 3. artiklan mukaisen option, jos kyseinen syytetty Anton Halme osoittaa voimakasta katumusta ja ensiluokkaista kirjoittamista katumuskirjeessään. Hänellä on mahdollisuus 2 vuoden jälkeen palata jälleen ehdokaslistalle turnauksen kokoonpanoon. Onko kysymyksiä? Onko Antonin asianajaja ja asianhoitaja paikalla? Eikös hänen pitäisi olla paikalla? Kyllä on. Anton on tulossa. Hänen asioidenhoitaja. Annetaan mikrofoni. Harri Ahola. Minäkin olen tehnyt vartiomies Sammo. Joo, lenkillä. Joo. Älä leiti perkele Jeesusta, iso mies. Oliko hänellä jotain lisättävää kenties lausumukseen? Jos ei, siirrymme seuraavaan kohtaan. SCO:n 10-vuotias... Anton saapuu paikalle. Kuulin juuri, että Anton on saapunut paikalle. Onko Anton? Missä Anton? Anton on paikalla. Annetaan mikrofoni. No niin, Anton. Sana on vapaa. Anteeksi, ei kuulu. Voisitteko Joo, anna mikrofoni. mikrofonissa jotain eriskummallisuuksia ilmeisestikin? Anteeksi? Anna sakkoa, saatana. Aivan. Kiitos Anton puheenvuorostasi. Jatkamme seuraavaan kohtaan. SCO:n kunniakas taival Suomen urheilukentällä on saavuttamassa teini-iän ja 10-vuotis taiteilijajuhlaa vietetään ensi vuonna. Tästä syystä ollaan suunnittelemassa ulkomaan reissua ja useista yrityksistä huolimatta niin turnaus tullaan suorittamaan pelkästään miesvoimin. Ja järjestelytoimikuntaan on nimetty Pappa ja Raipe. Ja useista vaihtoehdoista niin on valittu kohteeksi Barcelona. Lisäksi SCO laajentaa toimintaansa ja on siirtymässä mukaan kiinteistöbisnekseen. Harkinta-aikaa ei käytetä, vaan on kokouksessa päätetty, että Loma-osake hankitaan. Ja nimenomaan aurinkorannikolta. Sitten päivän polttavaan puheenaiheeseen Antonin tuomion lisäksi beachvolleyn ensimmäisen päivän tulokset. Päivä käytiin kuumissa olosuhteissa, kisapuistossa ja jälleen kentällä gladiaattorit esittävät loistavia otteita. Ensimmäisen päivän, eli alkusarjan uudella kaaviolla voittivat Kalle ja Ville. Huomenna pelit jatkuvat pudotuspeliparien kesken ja tässä ovat pudotuspeliparit. Kalle ja Ville kohtaavat mustat jokerit Hergon ja Tsugen. Viikinki ja Juuti kohtaavat Jannen ja Hyken. Jape ja Nikke pelaavat Jussia ja Myleä vastaan. Ja viimeisen pari on Pappa ja Raipe vastaan Dario ja Gabor. Kaikille gladiaattoreille tasapuolisesti onnea huomisiin koitoksiin. Sitä ennen tietenkin GM:n grilliaterioiden nauttiminen. Hän tässä grillaa käteni osoittamassa suunnassa. Ja nautimme tässä hieman kesäillasta. Kiitos.